7 ja oikee täysylinypyr 150. Hae vasen eri ehkä jouhee ja oikee eri jouhee sisältä 7 nyt oikein laita vasen helppo paha betoni sisällä 100 nyt 4 vasen nopee suppu oikee nopee ja oikeelle vasen nopee 8 nyt keskeltä oikee eri pyöreä ahdas puu sisällä 7 ja oikee eri ahdas 100 nyppy oikee eri 7 ja nyppy vasemmalle 2 vasen nopee ja oikee täys sisältä 7 vasen hidas 100 oikee eri miinus yli nypyn 4 ja vasen nopee kivi sisällä 100 oikee eri tiukka ja oikee eri helppo ei tiedä ja huomio oikealle yli nypyn 2 oikee tosi hidas 7 vasen eri jouhee 5 ja vasen eri 8 vasen nopee suppu toista nopea suppu ja oikee nopea ja oikee hidas risteys 2 ja vasen hidas risteys